Tänään puhumme esitutkinnasta, mitä se on ja mitä siinä tapahtuu. Minä olen Pauliina Niemelä, oikeustieteen opiskelija ja avustava asiantuntija. Ja tänään autan sinua ymmärtämään paremmin oikeusjärjestelmämme toimintaa. Esitutkinta on rikosprosessin ensimmäinen vaihe, jossa selvitetään rikosepäilyjä ja kerätään todisteita. Se suoritetaan ennen mahdollista oikeudenkäyntiä ja sen tarkoituksena on selvittää, onko tapahtunut mahdollisesti rikos ja ketkä voisivat olla syyllisiä siihen. Esitutkintaa johtaa Suomessa poliisi tai syyttäjä. Siinä kuullaan todistajia, epäiltyjä ja mahdollisia asianomistajia. Kerätään teknisiä todisteita ja selvitetään tapahtuman kulkua. Ennen kuulustelua epäilylle on kerrottava tämän oikeuksista. Yksi tällainen oikeus on oikeus käyttää valitsemaansa avustajaa esitutkinnassa. Tällöin epäillyn niin vaatiessa hän voi ottaa avustajan, esimerkiksi asianajajan, hänen kanssaan kuulusteluun. Asianajaja valmistelee asiakkaan kuulustelua varten, joten tästä syystä onkin hyvä ottaa yhteyttä asianajajaan jo hyvissä ajoin ennen kuulustelua. Itse kuulustelussa asianajaja on vain sivuroolissa. Hänen tärkein tehtävä onkin varmistua siitä, että asiakas tulee oikein ymmärretyksi. Esitutkinnan päätteeksi syyttäjä arvioi todisteet ja päättää, nostaako syytteen. Syyttäjä nostaa syytteen, jos syytekynnys ylittyy. Tämä tarkoittaa sitä, että syyte on nostettava, mikäli on olemassa todennäköisiä syitä rikoksesta epäilyn syyllisyyden tueksi. Tämän jälkeen asia etenee oikeudenkäyntiin, jossa tuomioistuin tekee lopullisen päätöksen. Esitutkinta voi poikkeuksellisesti päättyä tutkimatta jättämiseen, mistä poliisi tekee kirjallisen päätöksen. Näin yhteenvetona voisin vielä todeta, että esitutkinta on rikosprosessin yksi tärkeä vaihe, joka mahdollistaa perusteellisen selvityksen ja oikeudenmukaisen päätöksenteon tekemisen. Mikäli olet yhtään epävarma tilanteestasi, olethan yhteydessä asianajajaan. Kiitos, että katsoit videon.